Ja ne oli pukkilasta tullut just ne. Meidän piti tulla kanssa. Ui! Hän katsoi sua aika paljon. Ota uudestaan vaan, ettei jää paha mieltä. Se on vähän vaan siltä, että on ihan paljon hävettää. Mä en syy, että hän on aika niin kuin pitkiä. Mennä, nyt on vikat kokeet ja vuodenvaihteessa tulee, että pitää käydä esikoe. Ei kun toi taipari, niin kuin voi mennä esikokeeseen. Häh, oikeasti? Oho, me. Ne siis tajusin, että mun putos paperin pala. Nenäliina mun taskusta. Toinen parkkipaikka on niin kuin lähellä niitä koskia. Niin se on se pitkä kosken. Niin, se on kolme. Hieno käännös. Miksi sä muut pyydät alle? Hyvä! Liian monta. Ui Jeesus! Onko se 9.30? Se on hyvä. Vettä kissille. Hyvä? Joo. Lähetä! Tuossa nyt on mennyt. Kyllä! Hyötyy. Kauhean kiva.